tehdäänpä sitten valmet DNA-E-järjestelmässä yksinkertainen mittauspiiri. Ja mulla on tässä auki nyt jo tämä valmet DNA-E-käyttöliittymä. Tuossa näkyy nämä konfigurointityökalut, mitä on käytettävissä. Ja tässä näkyy tämmöiset hierarkkiset elementit, joita me voidaan tarkistella. Ja sitten järjestelmän ylläpitoon on vielä nämä omat juttusa, mutta niihin me ei kajota. Voitaisiin oikeastaan mennä yksinkertaisinta reittiä, eli mennään tänne prosessialueelle. Klikkaan tuosta. Ja tänne luodaan sitten se ensimmäinen mittaussovellus. Mä oon valmiiksi tänne luonut itselleni tämmöisen kansion nimeltä Timo Hei, joka on nyt toiseksi vielä tyhjä. Ja tänne luon sitten analogimittauspiirin, johon kytken sitten jonkun IO:n ja sen jälkeen testataan vielä simuloimalla, että miten se toimii. Ja tässä käytän hyväksi tämän järjestelmän asennuksen mukana tulleita templateja. Niitä on tällä aikamoinen liuta. Analogimittaukset löytyy täältä. Ja tämä A0003 on se, mitä mä rupean käyttämään nyt. Hyvin simppeli versio. Katsotaan, mikä tuo on melkein väylältä mitattuna, niin olisi tuo sitten. Tämä on nyt se simppeli kentältä analogikortilta luettava mittauspiiri. Ja tämä käyttöönotto tapahtuu niin, että mä ihan raahaan sen tänne tämän templatein tänne kansioon. Eli vedän hiiren vasenpainenkin pohjassa ja sitten päästään irti, eli pudotan sen piirin tänne. Jolloin se template tuli nyt tänne, mutta tämähän ei nyt ole se piiri, mitä mä haluan ladata järjestelmään, vaan meidän pitää tehdä muutamia muutoksia sinne. Mä pistän tuon tuosta piiloon, koska me ei tarvita noita templateja enää tämän jälkeen. Otetaanpa näkyviin tämä taulukkonäkymä, eli sillä näkyy nyt, tai tämä näkymä on semmoinen, että tällä jokaisella rivillä oleva elementti, niin siitä näkyy muutama ominaisuus aina kullakin rivillä. Eli tässä nyt näkyy, että tämä on analogimittaus, joka on siis prosessilaitesovellus ja luotu tai muutettu viimeksi tälle ja niin edelleen. Mutta mä haluan nähdä tästä piiristä niin enemmän asioita, mä vaihdan tuon näkymän tähän taulukkomuotoon, jolloin tämä näyttää nyt pelkästään vain tämän A003 juttuja ja huomattavasti yksityiskohtaisemmin. Ja ensimmäinen asia, mikä mun pitää tehdä, niin on muokata tuonne tämä piirin oma positiotunnus, eli edit-painikkeella niin aloitetaan aina tämä muokkaus. Ja tuon nimikenttä on nyt nimenomaan siihen, laitetaan se positiotunnus, ja tämä olisi LI-001, ihan tämmöinen pintamittaus positio. Ja tuohon loop-taggiin en koske, se itse päivittyy hetken kuluttua automaattisesti. Title tänne voisin laittaa, tämä tulee olemaan esimerkiksi sekoitussäiliön pintamittaus. Ja package, tämä on vastaava suunnilleen kuin oli edellisessäkin DNAssa, eli se sovelluspaketti, johon tämä sijoitetaan tämä sovellus, ja käytännössä nämä ohjaussovellukset menee aina suoraan prosessiasemakohtaisiin paketteihin, eli tässäkin niin tämä paketin nimi on suoraan EP01, joka on sitten myöskin se prosessiasema, johon tämä sovellus tullaan lataamaan. Suoritusväli oletuksena on tuo 500 millisekuntia, se on ihan ok. Order, sama tyyli kuin ennenkin, niin täällä on näköjään tämmöinen kuljetusarvo 20, en muuttamaan sitä. Eikä oikeastaan muutakaan tässä vielä, vaan pistän tämän talteen save-painikkeella. Ja nyt mitä huomataan, niin kuin sanoin, niin tuohon loop-tagiin ei koskettu. Sinne tuli automaattisesti tämä piirin nimi ja loop name, sitäkään ei muutettu, niin siihen tuli automaattisesti tuo title. Joo, eli se on siinä. Ja tuossa tuo kettinki-symboli tarkoittaa sitä, että tämä on nyt linkitetty, attached, liitetty tuohon templateen. Ja mihin templateen, niin täältä kun katsotaan edelleenkin tämän LI001 ominaisuuksia, niin tuolla näkyy template name ja sitten taas näkyy, että A0003 template on se, mihin tämä nyt on liitetty, eli jonka kanssa tämä on naimisissa. Ja tämä tarkoittaa nyt sitten sitä, että jos tätä A0003 moduulia
tai templatea mennään muokkaamaan, ne muutokset näkyy kaikissa niissä piireissä, joihin tuo template on sidottuna. Eikä niitä templateja ei kannata mennä muokkaamaan ihan vähässä kummassa. Jos halutaan tehdä muutoksia johonkin yksittäisen piiriin, niin silloin kannattaa tehdä niin päin, että purkaa tämän linkityksen ja sen jälkeen tekee muokkauksia tähän piiriin. Sillä itse asiassa Function Designerissa, jossa muokataan näitä moduuleita, niin siellä taisi olla nappula, jolla irrotetaan tämä yksittäinen piiri niin templateista, ja sielläkin ne muutokset, mitä tähän piiriin tehdään, niin ei taas sitten välity sinne templateen. Eikä kirjoitu yli, jos joku tekee templateen muutoksia. No tuosta avasin nyt tämän containerin, ja täältä löytyy tämmöinen measurement tool symboli, tarkoittaa, että tämä on nyt semmoinen function designerilla tehty kuva. Ja meidän tapauksessa tämä nyt oli siis Valmerin templateissa valmiiksi oleva määrittely. Mutta tänne me tehdään tässä, ihan tässä tekstimuutossa näkymässä, niin muutama muutos. Ja muutoksia varten niin pitää taas aktivoida tämä editointitila. Ja katsotaan, mitä täällä nyt on, semmoista mitä tarvitsee muuttaa. No ainakin nuo parametrit, eli mittaus maksimi, mittaus minimi, mittaus yksikkö, tarkkuus. Jos mä haluaisin, niin mä voisin tänne muuttaa mittaus maksimi, minimi ja yksikön. Ja sitten on tarkkuuden. No mä muutan vaan tuon tarkkuuden tässä nyt, annan olla tuon skaalan kuitenkin 0–100. Ja mitä tahansa muutoksia tarvitsee näihin parametreihin tehdä, niin täältähän niitä pystyy tekemään. Mutta tuo olisi nyt ainut, mitä me tällä hetkellä tarvitaan, niin pistetään talteen. Ja jos halutaan käydä katsomassa siinä kaavionäyttömuodossa, että minkälainen tämä on siis niin kuin Function Designerissa CAD-kuvana, niin annetaan tuplaklikki tähän ja tänne avautuu sitten uusi välilehti. Tämä Haselain-pohjainen tämä työkalu, eli Chromessa pyörii kaikki nämä asiat ja välilehtejä tulee sitten aina eri tilanteissa tänne lisää. Ja tässähän tämä näkyy tämä piiri Valmerin tekemässä templateissa. Tuo mittaustulo näkyy tuossa ja täällähän ei nyt vielä näy sitä varsinaista iota ollenkaan. Tuossa olisi niin tämmöinen harmaalla oleva pohja. Tämä tämmöinen harmaa väri johtuu siitä, että tätä ei ole tätä ominaisuutta otettu käyttöön. Eli analogitulokortilta tätä signaalia ei vielä lueta. Se jäi sinne vielä tekemättä, niin pistetäänpä tämä vielä kiinni. Meillä on se analogimittaus määrittelemättä. Mä katsoin sitä skaalahommaa kyllä, mutta mä en määritellyt tagia, mistä mittauksesta se tulee. Ja se määritellään tuolla rivillä. Eli mä otan täältä editi uudelleen päälle. Ja nyt sitten kirjoitan tänne IO-position, eli sen IO-piirin, josta tämä mittaus tulee. Fyysinen mittaus. Ja se olisi vaikka sitten lt001.i. Ja pistetään taas talteen. Ja ainut muutos, mikä mä nyt tein, niin oli tämä measurement input tag. Niin laitoin sinne tyhjän kentän kohdalleen, niin tuon lt001. Ja nyt jos mennään uudestaan, eli avataan uudestaan tämä sinne CAD-työkaluun tämä piiri, niin se mikä oli äsken harmaana se analoginen tulokortti, tai se symboli sille tulokortille, niin sepä ei olekaan enää nyt harmaa, vaan se onkin otettu käyttöön. Eli tuossa noin. Analog measurement lt001.i. Ja se on sitten kytketty tänne analogimittaustoimilohkoon. Okei, mutta missä osoitteessa tämä analogitulokortti on? Missä se niin kuin fyysisesti tulee, niin se ei näy tästä. Eikä sitä määritellä tässä piirissä, vaan se määritellään erikseen tällä IO-puolella. Eli tässä on tämmöinen IO-objekti, josta klikkaamalla saadaan näkyviin, mitä IOta tähän järjestelmään on määritelty. Meillä on nyt EP01-prosessiasema, ja siellä on kahden sortista IOta, on Profinet IOta, PN IOta, ja sitten on tämmöistä Signal IOta, eli yksittäisillä IO-kortilla tehtyjä IO-kytkentöjä. Ja tästä kun otetaan auki,
niin näkyy, että meillä on yksi kappale tämmöisiä poleja, vähän niin kuin IO-pylväitä tai tankoja, joissa kussakin voi olla useampia tämmöisiä moduuleita, johon niitä IO-kortteja kytketään. Täällä on meillä vain yksi moduuli, ja siinä yhdessä moduulissa on kiinni sitten maksimissaan 16 korttia, ja meillä sillä itse asiassa fyysisesti on 16 kappaletta niitä kortteja, mutta tässä ei ole kaikkia ne konfattu käyttöön vielä. 9 ja 10 puuttuu, ja sitten 13 puuttuu. Että ne on niin kuin vapaana täällä. Ja mä tiedän, että 9 ja 10 on analogitulokortteja, eli analog input signal tyyppinen kortti. Joten mä voin ottaa siltä joman kumman käyttöön, vaikkapa sen 9 otan käyttöön. Ja meillä nyt siis on määrittelemättä, että mistä fyysisestä tulosta me otetaan se analogimittaus. Me annettiin sille vain positiotunnus, mutta ei niin kuin osoitetta. Ja se osoitteen määrittely tapahtuu sitten niin, että me raahataan täältä tämmöinen oikein tyyppinen IO-kortti, eli täältä modules, niin meillä on nämä signal IOt käytössä. Ja täällä on sitten vaikka minkälaisia näitä eri tyyppiä, mutta mä tiedän, että se on tätä tyyppiä se kortti, joka meillä siellä fyysisesti on. Tämmöinen virtaviesti-analogitulokortti, jossa on myöskin hard-signalointi. Ja tämän lisääminen tapahtuu niin, että raahataan se tänne moduuliin, jolloin se etsii sieltä ensimmäisen vapaan korttipaikan, joka oli 9, ja tuohon se sitten tuli. Ja tuossa näkyy tuo 9. Jos mä olisinkin halunnut tämä korttipakkaan 10, niin mun pitäisi nyt mennä ja muokata tätä niin ja vaihtaa tuohon numeroksi 9 paikalle niin 10. Mutta meidän pitää jotakin tälle vielä tehdä, koska tämähän ei selvästikään ole mitenkään liittynyt siihen meidän mittauspiiriin, niin otetaan tämä edit taas täältä ja vaihdetaanpa tuo näkymäkin nyt siihen taulukkomuotoon, niin saadaan enemmän näitä asioita näkyviin. Niin täällä tämä nimi, joka on ensiksi siellä oletuksena untitled, niin tänne pistetään nyt sitten se sama positiotunnus, joka me annettiin siellä mittauspiirissä sille mittauksen kohdalle. Eli LT-001.i kirjoitettiin siitä. Ja painan tähän enteriä. Ja jos mä haluaisin tätä osoitetta muuttaa, niin tuossa näkyy tuo prosessiasema, tuossa näkyy tuo IO-väylä, tuossa näkyy se pole, taikka pylväs, mikä se on suomeksi, en tiedä. Sitten siinä pylvässä voi olla 8 kappaletta moduuleita, niin mikä moduuli on kyseessä, meillä on tuo 1 ja mikä korttipaikka, niin tähän voisin nyt sitten muuttaa vaikka sen 10, jos haluaisin, mutta tuo 9 on mulle nyt ihan hyvä. Ja nyt kun mä laitan tämän talteen, niin käydäänpä sitten katsomassa mitä tapahtuu, niin tuossa heti näkyy, että tämä on se LT001.i, se me kirjoitettiin itse. Tai me kirjoitettiin tuo siihen itse ja nämä täydentyy sitten nämä korttipaikan numero ja tuo aissi tuonne automaattisesti. Mutta ennen kaikkea niin tämä assigned to, eli mihinkä piiriin tämä on liitetty tämä mittaus, niin tuossapa näkyy, että se on siellä Timo H-kansiossa LI001 piirissä measurement-kaaviossa tämä käytössä tämä mittauspiiri. Ja sekoitussäiliön pintamittaus on kyseessä. Ja jos mennään katsomaan nyt sitä kaaviota, eli uudelleen mä otan tämän measurement-kaavion tältä auki tuplaklikkauksella. Niin eipä tällä muutosta ole tapahtunut. Tämä on edelleenkin tämä LT001i tällä analogimittauksella. No sitten tämä alkaisi olla kaiketikin valmis testattavaksi tämä piiri. Testaamista varten niin pitää tehdä validointi, joka siis vastaa sen vanhan Valmet DNAn tsekkiä ja sen jälkeen lataus prosessiasemalle. Täällä puhutaan latauksesta runtimeen. Ja tästä mä voin ottaa tuon auki tolle, että siellä näkyy tuo mittauspiirikin, siis se tuo kaaviokin. Mutta voin koko tämän kokonaisuuden LI001 niin validoita, eli tsekata ja ladata järjestelmään. Mä voin tehdä erikseen ensin tämän validoinnin ja sitten tuon latauksen. Tai mä voin mennä suoraan tänne lataukseen, niin se tekee sen validoinnin siinä automaattisesti sitten.
Ja tänne tuli näkyviin 2 riviä, jos ensimmäinen rivi on tämä vähän niin kuin containeri, jossa nämä yksittäiset piirit tai piirustukset, kädikuvat on. Ja täällä on sitten tämä mittauspiirin sisältävä function designer-kuva omalla rivillään. Ja molemmat on tällä hetkellä niin validoimattomia, koska mä en ajanut sitä validointia, sitä checkia etukäteen. Mutta nyt kun mä klikkaan täältä download, niin se tekee heti ensiksi tuon validoinnin ja tänne tulee toivottavasti näkyviin, että externally valid ja sen jälkeen se rupeaa sitten lattaa näitä, paitsi että tätä containeria se ei lattaa. Sillä ei ole mitään asiaa sinne prosessiasemalle, mutta tämän ohjelmakaavion vastaava ohjelman se lattaa sinne ja sinne pitäisi tulla sitten sukset. Katsotaanpa download. Ensin validointi. Kyllä. Ja tuota se nyt sitten processor ja completed. Ja tässä luki, että not downloadable on tämä containeri tuossa. Niin. Se ei ole niin kuin virhe, se vaan sanoo, että ei tätä sinne ladata. Eli kaikki meni ihan ok. Se on nyt ladattu sinne. No sitten on hyvä muistaa vielä niin ladata se IO-modulikin myöskin. Eli mennään tänne IO-puolelle. Ja tässä oikeastaan samoin käydäänpä läpi näitä symboleita. Tuossahan näkyy, tuo symboli tarkoittaa sitä, että tämä on liitetty nyt johonkin sovellukseen. Täällä nyt suurin osa näistä IOsta ei ole liitetty mihinkään sovellukseen, että sinne on vaan lätketty jotkut pohjat, mutta niitä ei ole vielä missään sovelluksessa käytössä, mutta tämä on. Ja sitten tuo täppä tuossa niin tarkoittaa sitä, että onko tämä kyseinen moduli tsekattu, eli validoitu. No me ei tätä LT001 ole vielä validoitu. Se äskeinen validointi kohdistuu pelkästään siihen sovellukseen, ei tähän IO. Ja sitten tämä oikeinpuolimainen ikoni niin tarkoittaa sitä, että onko se ladattu tämä kyseinen piiri järjestelmään vai ei. Ja mä otan nyt silleen, että mä teen tämän validoinnin erikseen, niin voidaan sitten katsoa tuo symbolihomma, eli tänne tuli nyt tämä externally valid. Ja sitten lataus, runtime, download to runtime. Ja se on jo validoitu, niin se ei sitä sano sillä, että se olisi validoimatta. Ja ladataan. Ja completed, eli sinne meni. Ja tuossa näkyy nyt sitten nuo molemmat symbolit. Ja tämän jälkeen me voidaan mennä testaamaan. Mulla ei siellä ole mitään signaalia kytketty tuohon mittauspiiriin, mutta me voidaan testata simuloimalla tämä. Ja se tapahtuu tämän Function Designer-kuvan kautta, eli avaan tämän taas tänne omaan välilehteensä. Ja sen jälkeen laitetaan tämä testitilaan, eli tämä on vähän niin kuin vastaava, kun oli Valve DNA:n FPGA:ssä se test-tila, niin kokonaan samanlainen, paitsi pikkusen on tullut kätevämmäksi tämän käyttö. Laitan tämän testitilan päälle, jolloin tänne rupeaa heti näkymään sitten näitä signaalien arvoja, eikä tänne ei tarvitse niitä mittauspisteitä erikseen enää laittaa, vaan nämä näkyy suoraan täällä heti nämä arvot. Mä pistän tästä pienemmäksi näitä juttuja, mitä me ei tarvita. Ja jos otetaan tämä meidän mittauspiiri täältä ja vien hiiren tuon punaisella olevan arvon päälle, niin se näyttää vähän tarkemmin, että mitä tässä nyt on tapahtunut. V0, eli value, arvo on 0 ja Q niin kuin quality, bad, device failure ja sitten joku mystinen heksakoodi, joka kertoo täsmällisemmin, että mikä se koodi sitten tai virhe tarkemmin ottaen on, mutta laitevika, eli siellä ei ole mitään mittaussignaalia, ei ole virtapiiriä kytketty, niin se antaa tuommoisen virheilmoituksia. Samahan se tietenkin heijastuu tällä analogimittaustoimilohkon tulossa, koska tämähän on suora piuha tässä. Mutta nyt kun mä haluan simuloida tätä mittausta, niin tämä käy nyt tosi kätevästi. Mä hiiren kakkospainikkeella klikkaan tästä päältä ja sitten avaan tämän kyseisen signaalin IO-monitorissa. No mitä tapahtuu? Tänne oikeaan alakulmaan tuli joku tämmöinen ilmoitus, että Configuration Browserissa on jotakin. Ja sitten kun katsotaan näitä välilehtien otsikkoja, niin täällä on suluissa 1, eli tänne on tullut 1. Tuossa sulussa tuo 1 tarkoittaa, että on tullut joku 1 uusi juttu. Ja mä klikkaan tähän välilehden auki, niin kappas vaan, täällä on nyt tämmöinen
IO Monitor. Tämä prosessaria on edelleenkin tällä samassa välilehdessä, mutta se jäi niin tuohon piiloon. Eli täällä välilehdessä on välilehtiä. Tuossa on nyt tämä IO-signaali LT001. No nyt on vähän hankala, kun nämä on eri välilehdillä näin, mutta koska tämä on selänpohjainen tämä systeemi, niin mä voin tästä raahata tämän toisen välilehden ja vaikka pistää se tänne puolinäyttöön. Näin. Ja sitten tämän tänne toiseen puolinäyttöön. Onpa kätevä. Ja simulointi tapahtuu niin, että laitetaan simulointimoodi päälle. Ja simulointiarvoksi, niin no mä voin vaikka laittaa sinne 0 ja painan enteriä. Niin nyt siellä on viaton 0. Siellähän näkyy tämmöinen joku ihmeellinen koodi 0x, eli heksa, luku 96000. Ja kun vie hiiren tuohon päälle, niin se saa selityksen tuo heksakoodi. Se on good, eli hyvä laatuinen tuo mittaus, mutta siinä on vaan tämmöinen local override päällä, eli simulointi. Ja tuo sama mittausarvo näkyy nyt sitten siellä analogi toimilohkossa myöskin. No, jos mä haluan tänne jonkun muun arvon, siinähän skaala muistaakseni oli 0–100%, niin jos mä laitan tänne vaikka 12,34 ja painan enteriä, niin se aivan välittömästi tulee tänne. Eli tämä on tälleen niin kuin kätevää tämä testaaminen, että IO-signaalita pystyy heti tälleen testailemaan. Lisäksi täällä on mahdollista, otetaan tämä isommaksi, mahdollista myöskin testata muitakin tai simuloida muitakin signaaleja kuin pelkästään näitä IO-signaaleita, niin nämä viivat, nämä voi myöskin katkaista. Mä haluan tämän irrottaa tämän IO-modulin kytkennän tähän viivaan, niin mä menen tänne päälle ja klikkaan hiiren kakkospainikkeella ja sanon, että disconnect wire. Joo. Ja sinne jää sinne IO-moduliin edelleenkin tuo arvo, mutta nyt mä voinkin tänne, kumpaan päähän tahansa, niin mä voin tänne laittaa nyt uuden arvon, vaikkapa 30%, niin se tarttuu sinne heti. Ja niin kuin näkyy, niin se välittyy tänne läpikin. Sillä mittauksessa on edelleenkin tuo 12,34. No sitähän tästä välttämättä nyt ei tiedä, että onko se tuo arvo tuolla vai ei. Mutta jos mennään kattoon tänne, niin täällä on tämä 12, ja jos mä muutan tämän nyt vaikka 25, niin se näkyy tuossa, mutta täällä on edelleenkin tämä 30, eli tämä piuha on tästä nyt katkaistu, ja tuo arvo, mikä näkyy, niin on sen IO-krotin antama arvo, mutta piuha on katkaistu, niin tänne saadaan annettu sitten joku muu arvo. Ja tämän katkaisun takia niin muuttuu tämmöiseksi katkoviivaksi tämä yhdysviiva tässä, että siitä tulee tämmöinen indikaatio, että nyt tietää, että tämä signaali ei tästä viivaa pitkin kulje. Eikä mitä tahansa toimilohkojen välisiä signaaleita, niin pystyy kätevästi tällä tavalla simuloimaan katkaisemalla viivoja ja laittamalla sinne omia haluttuja arvoja. No sitten mä haluan kuitenkin, että se ei jää tuo kytkennän irrotus tänne, vaan mä haluan, että se kytkeytyy sitten uudestaan, niin mä otan tuosta tuon reconnect wire ja nyt sinne se 25 lähtee ja menee läpi asti. Ja tämän jälkeen me voidaan täältä tämä simulointi itse asiassa poistaa päältä. Silloin se tulee taas tänne tämä viallinen tila, mutta ehkä se on ihan hyvä kuitenkin on simulointi tänne poistaa testauksen jälkeen. Ja täältä voidaan tulla pois sitten tästä testimoodista. Tämän voi pistää kiinni. Tämän voi pistää kiinni. Ja jos tässä nyt ei muuta tehtävää ole, niin voidaan mä laittaa koko selamekin vaikka kiinni. Täältä pystyisi kirjautumaan uloskin, mutta mä en nyt kirjaudu, mä jatkan tässä hetken päästä vielä muita juttuja. Seuraavassa videossa voidaan katsoa sitten käyttöliittymän tekeminen, että miten saadaan tuonne valvolle näkymään tämä viittausarvo. Mutta näin. Tästä se sitten lähtee.